Ja näin Ville Kovonen vetää myös hienosti full ballin. Siitä sitten myöhemmin, missä se sattui. Näin lähtee sieltä Pekka Tervonen liikkeelle. Ja näin myös Pekka Tervonen vetää hienosti kulkuun, annetaan Pekalle myös aplodit. Nurmeksessa jälleen kakkonen. Ja näin myös Hermanni vetää pulpullin. Eli näyttää siltä, että tämä aurinko on elämmin keri. Ja näin lähdetään sitten sopivalle komitamisia liikkeelle. Jotta vuoroa tulee Jukka Määrinen herkulekkeelle. Ja näin hienosti myös Jukka vetää herkuleksella pulkuulin. Ja näin tullaan hienosti myös Pippuraturin toimesta tuonne kulkuulliin. Ja näin tullaan Rossi. Rossi-Karjainen näkemään tuollaan siitä sinulla.
Lasse Kallinen vetää hienosti huopullin. Yhteistyökumppaneita kuljetusta päässä. RKH raskaan kaluston huolto, Kendall, Loimihuolto sekä Finnsurko, siinä siis yhteistyökumppaneita. Ja näin hieno kypärämöi tekää Bullbullin. Aika isolla voittilla sitä. Päättämään junapainion päätyttelulla. Juha ja katsoi siis tavallisuuden koiperus, kun pystyy sen ensimmäisenä rupeamaan nostamaan. Vetää myös painion päähän ja vetää Bullbullin. Kolme kilpailijaa vetää Bullbullin. Kaikki valmistaa, eli siellä Pekka Hirvistä lähtee vetovuoroon.
Aitamäki ja kuljettu kakkonen. Mieti Ekstor, että kakkonen vetää hienosti pulpuun. Tämän luokan ensimmäisenä vetää. Olen itse tuolla ohjaamissa. Katsotaan, miten pystyy sitten Boreskin vastaamaan tuohon Brent Marjolin vetoon, joka sitten vetämässä on purpuin. Toinen veto tähän luokkaan. Ja se ensimmäinen kerros rinta 88-70.
Vetää lähes Lapualle asti. Todennäköisesti. Tämän murikkaan 4,5 tonnistien pulloppiin. Jarmo Sirvi retroballonilla.